Tervehdys. Se on Koskisen Olli täällä. Eli @nopeusvalmennus nimimerkillä tuolla sosiaalisen median puolella Instagramissa ja Facebookissa toimin. Olen Atletican fysiikkavalmentaja ja koulutukseltani liikuntabiologi. Ja Atletican fysiikkavalmentajana toiminnan tarkoittaa siis moninaista erinäisissä liikunta-alan asiantuntijatehtävissä toimimista sekä laajalaista fysiikkavalmentamista ja fysiikkavalmennuskouluttamista. Ja ajattelin aloittaa tämmöisen akateeminen vartti nimellä kulkevan sarjan, jossa käsittelen fysiikkavalmennukseen liittyviä asioita, konsepteja, teemoja tällä napakasti noin vartin mittaisissa jaksoissa. Ja aloitan tämmöisestä nopeusvoimapainotteisesta jaksosta yllättäen. Eli 15 minuutissa tässä määrittelen nopeusvoimaa terminä, katson miten se suhtautuu muihin voimaharjoittelun kuorma-alueisiin ja mitä adaptaatiomekanismeja nopeusvoimassa pyörii taustalla. Tämmöisiä juttuja. Ja jotta päästään 15 minuutissa maaliin, niin mennään heti seuraavaan diaan, että päästään aloittamaan tämä itse asiaosuus. Nopeusvoima voidaan määritellä monellakin tavalla, ja siihen löytyy tutkimuskirjallisuudestakin erilaisia määritelmiä, mutta ehkä jos tällä ei pitäisi yhteen lauseeseen se summata, niin käyttäisin tämmöistä, että nopeusvoima on semmoinen harjoittelu, jossa sekä sillä voimantuottonopeudella että sitten voimalla on jonkinnäköinen rooli. Ja tässä kun me katsotaan tätä voimanopeuskäyrää, mihin on laitettu nämä eri harjoittelutavat tähän käyrälle, niin siellä on noin 3 keskimmäistä, eli voimanopeusharjoittelu, tehoharjoittelu ja nopeuspään harjoittelu on ne, mitkä mä laskisin varsinaiseen nopeusvoimaharjoitteluun. Ja maksimivoimaharjoittelu on sitten niin kuorman ja voiman tuoton puolesta täällä nopeusvoimaharjoittelun yläpuolella, eli lähempänä voimapäätä tässä tapauksessa, ja sitten puhdas liikenopeusharjoittelu on sitten tässä niin alapuolella, eli enemmän nopeuspäässä. Ja se, miksi mä en näitä laske sitten mukaan nopeusvoimaharjoitteluun, on se, että maksimivoimaharjoittelussa se kuorma ja se maksimaalinen voimantuotto on selkeästi se eniten määrittävä tekijä sitä harjoitusmuotoa, ja voimantuottonopeudella, toteutuneella voimantuottonopeudella ei niinkään ole merkitystä, vaikka pyrkimys siihen kuorman liikuttamiseen onkin myös maksimivoimaharjoittelussa suuri. Ja liikenopeusharjoittelussa taas se, nimensäkin mukaisesti liikenopeus on se pääasia, ja sitten siellä ei taas sillä ulkoisella kuormalla ja voimantuotolla välttämättä ole niin paljon merkitystä, niin siksi mä en laski sitä nopeusvoimaa, vaan se on ihan sitten puhdasta liikenopeus- tai nopeusharjoittelua. Ja tämä kuvaaja on mukailtu Huffin ja Ninfiuksen 2012 julkaisemasta artikkelista kuin Training Principles for Power. Mä laitan sen tiedot sitten myöhemmin tonne loppuun lähdeosion nähtäväksi. Sitten jos me tarkastellaan näitä samoja nopeusvoiman alueita tällä kuormien kautta, niin ne on tuossa teille tuossa vasemmalla näkyvässä palkissa sinisillä sävyillä on tuo nopeusvoiman skaala. Ja mä oon nyt siirtänyt tässä sitten tuon maksimivoiman ja maksimivoima-kestovoiman jatkumon tuohon sen viereen sitten oikealle puolelle omanaan, jotta me pystytään havainnoimaan, että miten ne kulkee tällainen rinnan, eli samoilla kuormilla voidaan toteuttaa erityylistä harjoittelua riippuen siitä, että minkälaisia palautuksia ja sarjapituuksia me sitten käytetään. Ja tuossa nopeusvoimaharjoittelussa noi asettuu nyt samaan järjestykseen kuin tuossa äskeisessä kuvassa. Eli siellä ylimpänä on tuo voimanopeusharjoittelu, jota toteutetaan lähtökohtaisesti noin 60–85% kuormilla, 1 RM-kuormista. Keskellä on sitten tuo tehoalueharjoittelu 40–60% kuormilla. Tämä kuorma-alue toteutuu erityisesti jarrutusvaiheen sisältävissä harjoitteissa, eli tavan kyykyt, maastavedot, penkit. Mutta sitten taas esimerkiksi rinnalle vedossa tehoalue on korkeimmalla noin 80% johtuen siitä, että se liike on luonteeltaan tämmöinen puolipallistinen, eli siinä tulee kakkosveto kiihdytetään loppuun ennen kuin se jarrutetaan. Sitten lopulta sinne yläasentoon, eli
voisi tiivistää, että 40-60 pinnaa osuu kohdilleen aika lailla kaikissa jarrutusvaiheessa selvissä liikkeissä, mutta sitten jos liikemalli eroaa tästä, niin sitten se voi asettua johonkin toisaalle se optimaalinen tehontuotto- tai tehoharjoittelualue. Ja siinä sen alapuolella sitten on tuollaisena tumman sinisenä tuo ballistinen eli loppuun asti kiihtymäharjoittelun kuorma-alue, eli käytännössä noin 40% ykkösmaksimia sinne nollaan eli kehon painoon. Tämä ballistinen harjoittelu voidaan määritellä myös tuon kehon painon kautta ja joskus saatan niin toimiakin, eli käytän vaikka lisäpainohypyissä kuormaa prosentteina kehon painosta. Ja siinä voidaan kehonpainohypyissä niin on saattanut mennä semmoisiin 60, joskus ehkä jopa 80% kehon painosta lisäkuormana toimiviin hyppyihin asti. Tämä on ehkä enemmän kyse siitä, että kuinka pitkälle se on turvallista ja fiksua toteuttaa se semmoinen ballistinen liikemalli. Eli koska lopetetaan se loppuun asti kiihdyttäminen ja siirrytään tähän tämmöiseen jarrutusvaiheen sieltävään liikemalliin. Se loppuun asti kiihtymä eli ballistinen on aina tietyllä tavalla pikkasen parempi näin voimantuoton näkökulmasta. Eli kun se keho ei itse jarruta sitä liikettä, niin tehontuotto ja liikennopeus, varsinkin siellä liikkeen loppuvaiheessa, niin on huomattavasti korkeampia. Mutta ymmärretään toki, että sitten vaikkapa 80% kuormalla ykkösmaksimista voi olla vähän hankala enää toteuttaa vaikka sitten semmoista ballistista kyykkyhyppyä, tai siinä ehkä riski-hyötysuhdesta kasvaa liian suureksi sen riskin näkökulmasta. Eli enemmänkin siitä on kyse tässä jaottelussa, ei niinkään, että siinä nyt olisi joku maaginen raja, jonka jälkeen jostain syystä täytyisi vaihtaa siihen ballistiseen liikemalliin, mutta tämä on enemmän tämmöinen käytännön toteutukseen liittyvä asia. Yes. Oikealla puolella maksimivoima, hermostollinen hypertrofinen voima, eli tämmöinen maksimivoimaa ja lihasmassaharjoittelua yhdistävä harjoittelu. Sitten metabolis-hypertrofinen harjoittelu, anaerobinen kestovoima ja aerobinen kestovoima. Nehän etenee jotakuinkin tuossa järjestyksessä, niihin mä en tänään mene hirveästi enempää. Voi olla, että teen joskus tästäkin puolesta oman videon, mutta mikä meidän tänään on oleellista ymmärtää on se, että vaikkapa tuolla 40% kuormalla voi siis tapahtua sekä nopeusvoima-alueen tehoalueen harjoittelua, anaerobista kestovoimaa tai metabolis-hypertrofista lihasmassaharjoittelua, riippuen hieman siitä, että miten me jaotellaan ne sarjat, eli kuinka pitkiä sarjoja tehdään ja kuinka paljon palautellaan siellä sarjojen välillä. Ja nopeusvoimaharjoittelussahan ne palautukset on yleensä pitkiä 3 minuutista ylöspäin ja sarjat taas kohtuullisen lyhyitä, johtuen siitä, että meidän pyrkimys on toimia näillä välittömillä energianlähteillä, eli ATP, adenosiinitrifosfaatti ja kreatiinifosfaattivarastoilla. Ja ne kestää nämä välittömät energianlähteet, tai riittää noin semmoiseen 6-9 sekunnin suoritukseen, vähän riippuen kuinka isot ne meidän fosfokreatiinivarastot on ja kuinka kovatehosta suoritusta me sitten tehdään ja kuinka jatkuva se suoritus vielä on. Et esimerkiksi jatkuva sprintti todennäköisesti kuluttaa ne nopeammin loppuun kuin vaikka tämmöinen kyykkysarja, jossa me kuitenkin ei koko ajan niin täydellä teholla sitä kuluteta sitä energiaa. Mutta hyvät nyrkkisäännöt on, että nopeusvoimaharjoittelussa noin maksimissaan 16 tai noin 6 sekuntia on semmoinen kutosten sääntö. Eli semmoisia kun tehdään, niin todennäköisesti ei kuluteta niitä täysin loppuun, niitä kreatiinifosfaattivarastoja, jolloin ne ehtii sitten 3 minuutissa täydentymään likitäyteen, jolloin taas seuraava sarja on sitten riittävän tehokas nopeusvoiman näkökulmasta. Hyvä. Ja sitten vähän tästä harjoittelusta, eli mitä sillä yhdistetyllä voima- ja tässä kontekstissa nyt erityisesti nopeusvoimaharjoittelulla sitten saadaan aikaan. No, voimaharjoittelulla tietenkin niin ylipäätään sitä maksimivoimareserviä, maksimivoimakapasiteettia kasvatetaan. Ja tämä on hyvä ymmärtää, että se toimii pohjana nopeusvoimalle, koska useissa lajeissa meillä on tavoitteena kuitenkin liikutella kohtuu isoja kuormia, kuten itseämme, kehonpainoa, niin silloin me tarvitaan pohjalle suurta maksimivoimakapasiteettia. Sillä saadaan nostettua käyrää
yläpäästä tai tässä tapauksessa ylhäältä ja tuolta oikealta. Eli sieltä kun aikaa on kulunut kohtuu paljon ja sitten suorituksen alusta. Eli maksimivoiman tuottohan menee semmoinen puolesta sekunnista noin 3 sekuntiin, riippuen vähän genetiikasta ja harjoitustaustasta. Suurin osa tärkeistä asioista urheilussa tapahtuu kuitenkin huomattavasti alle puolen sekunnin aikaikkunassa. Eli vaikkapa pikajuoksuun kontakti on semmoinen noin 10, eli 100 millisekuntia, ja useat ponnistuksetkin osuu siihen 10 ja 20 väliin. Suunnanmuutokset 10 30 tai jopa 50, jos on oikein raju suunnanmuutos, jopa pehmeä alusta kyseessä. Mutta kuitenkin yleensä semmoisissa ajoissa, joissa maksimivoimaa ei ehditä tuottaa. Ja silloinhan tuo nopeusvoimakyvykkyys nousee varsin tärkeäksi. Ja siinä on vähän hahmoteltu, että mihin aikayksiköihin. Huomatkaa, että tässä ei siis ole varsinaista aikapisteitä määritelty, mutta lähinnä, että mihin suhteessa toisiinsa nämä eri alueet pystyisi vaikuttamaan. Eli tehoalue on siinä maksimivoiman alapuolella, lähempänä tätä suorituksen alkua. Sitten tulee tämä nopeuspään harjoittelu, ja kaikista lähempänä suorituksen alkua on sitten tämä ihan puhdas nopeusharjoittelu. Eli maksimivoimalla me tavallaan rakennetaan tätä reserviä, mistä me sitten nopeusvoimaharjoittelulla ja nopeusharjoittelulla irrotetaan mahdollisimman paljon voimaa mahdollisimman lyhyesti tai sanotaan siinä rajoitetussa ajassa. Eli saadaan siirrettyä tällä tavoin tätä koko käyrää tässä tapauksessa tuonne ylös ja vasemmalle. Ja sitten vielä toinen tämmöinen hahmotelma, eli me tiedetään, että maksimi- ja nopeusvoimalla on jonkin verran päällekkäisiä adaptaatioita, mutta sitten myös tiedetään, että lopulta ne adaptaatiot on kuitenkin, varsinkin kokeneemmilla harjoitteluilla, aika spesifejä. Eli se maksimivoimaharjoittelu nimensä mukaisesti kasvattaa kapasiteettia, tuottaa voimaa pitkäaikaista tämmöistä poikkiselta summaatiota pitkän aikajänteen puitteissa. Eli silloin kun meillä on käytännössä se rajoittamaton voimantuottoaika, niin me saadaan sitten summattua täältä aivotasolta tulevaa käskyä pitkäaikaiseksi lihassupistukseksi, ja siellä sitten poikkisiltoja syntyy aktiinin ja myosiinin välille mahdollisimman paljon, jolloin me kyetään tuottamaan hetkellisesti suurinta mahdollista voimaa, eli meidän maksimivoima irti sieltä koneesta. Ja siksi maksimivoiman myös harjoitusadaptaatiot kohdistuu sinne pitkäaikaiseen suureen voimantuottoon. Nopeusvoimassa puolestaan sitten pyritään tuottamaan voimaa vähän harjoitustavasta riippuen kohtuu nopeasti sen liikkeen tai suoritteen alettua, jolloin se sitten jyrkentää tätä voimantuottokäyrää, eli tullaan paremmiksi siellä voimantuoton alkuvaiheessa nopeasti herättelemään sieltä, iskemään nopeata, huomattavasti nopeampaa ja tehokkaampaa impulssivirtaa liikkeen alussa sinne lihaksille, jolloin sitten saadaan sitten keho tehokkaasti liikkeelle tai ulkoinen kuorma liikkeelle, jota meidän keho sitten lopulta kuitenkin toki liikuttaa, mutta näin. Harjoittelemattomaan verrattuna maksimivoimalla saadaan nopeusvoima-adaptaatiota ja nopeusvoimalla maksimivoima-adaptaatiota, koska ne on osittain päällekkäisiä nämä adaptaatiot, eli kyky aktivoida sitä hermostoa ja toteuttaa lihassupistumiskäskyä on sinällään yhteistä molemmille, mutta se on vähän just se aikaikkuna, että missä se tapahtuu, tämä lihassupistus ja voimantuotto, niin on sitten ne, mitkä erottaa nämä kaksi harjoitusmuotoa toisistaan. Ja tämä on kans lähteenä tähän on tuo Huff and Nymphius 2012 koostetutkimus, ja myös Tillin 2014 on sivunut tätä aihetta, ja myös näiden lähteet tulee sitten myöhemmin tonne nähtäväksi. Viimeiseen diaan sitten laitan nuo lähdetutkimukset, joita on suoraan tässä käyttänyt. Nopeusvoiman lajit. Nopeusvoimassa on kuorman lisäksi myös ihan adaptaatiomekanismeiltaan erilaisia tapahtumia. Eli tuo räjähtävä voima, mitä jo tuossa tavallaan käsiteltiinkin jo aika pitkälti, tai se on eniten riippuvainen just tästä konsentrisesta voittavasta lihastyöstä. Käytännössä tuo voimanopeusalueharjoittelu, tehoalueen harjoittelu, ballistinen kiihtyvä yksittäinen suoritus, ne on kaikki tämmöistä räjähtävän voiman harjoittamista, jossa se hermoston kyky synnyttää
hermoston kyky kuljettaa sitä käskyä ja lopulta sitten lihasten kyky toteuttaa sitä supistumiskäskyä on se oleellisin asia, mikä vaikuttaa voimantuottoon. Tuossa keskellä on sitten syklinen pikavoima ja tämmöinen sykliset suoritteet, että mikä niissä on sitten tärkeintä, niin nimessäkin mukaisesti syklinen tarkoittaa toistuvaa, yleensä aika samalla tavalla toistuvaa liikeraaltaan samalla tavalla toistuvaa suoritetta, jota pitää pystyä tuottamaan mahdollisimman nopeasti. Niin tämmöisessä tapahtumassa niin sitten tämmöinen motoristen yksiköiden kyky toimia oikea-aikaisesti, eli syttyä ja sammua vuorotellen ja vaihtaa sitä päävaikuttaja, vastavaikuttaja roolia mahdollisimman tehokkaasti, niin nousee sitten tärkeimmäksi adaptaatioksi ja adaptaatiomekanismiksi. Ja syklisellä pikavoimalla tästä johtuen niin kyetäänkin sitten vähentämään vastavaikuttajien tämmöistä turhaa aktiivisuutta tämmöisessä nopeassa voimantuottosuorituksessa. Plyometrinen harjoittelu nojaa taas pikkasen eri mekanismeihin, eli siellä elastisen energian varastointi ja vapauttaminen on tärkeää, eli lähinnä jänteet, mutta myös muut tuki- ja sidekudokset kykenee varastoimaan ja vapauttamaan elastista energiaa, ja mitä nopeampi se suoritus on, niin sitä enemmän tätä kyetään toteuttamaan. Sen lisäksi toki myös tässä oikea-aikainen lihasten aktiivisuus ja sitten eksentrinen jarrutustyö siinä varsinkin kontaktin alkuvaiheessa ja konsentrinen lihastyö sitten siinä kontaktin loppuvaiheessa on myös tärkeitä osatekijöitä plyometrisen suorituskyvyn näkökulmasta. Lisäksi plyometriassa niin on tärkeää, että nuo refleksit toimii voimantuottoa palvelevasti eikä voimantuottoa estävästi. Että siellä esimerkiksi tuo venytysrefleksi, sen toiminta tehostuu ja puolestaan sitten taas Golgi-jänne-elimen refleksi, joka heikentäisi meidän voimantuottoa, niin se taas sitten tavallaan sen tuoma estovaikutus niin pienenee, eli kun estävä vaikutus pienenee, niin se lisää sitten sitä kautta nettovoimantuottoa. Mutta tämmöinen kolmikko periaatteessa voidaan tältä adaptaatiomekanismien näkökulmasta niin erotella nopeusvoimaharjoittelusta. Kaikissa näistä on kuitenkin yhteistä se, että pyritään tuottamaan voimaa mahdollisimman nopeasti. Hei, tässä oli periaatteessa tämän kerran aiheet. Mä pistän lähteet tähän vielä näkyviin, eli mistä lähteistä on kaivettu käytännössä suoraan tai mukailtu vähän näitä kuvia. Osasta on otettu jotain tiedon murusia. Tämän lisäksi on sitten toki paljon muutakin lähdeaineistoa, mikä on käytännössä kertynyt tässä vuosien valmennus- ja itsensä kouluttamisen aikana ja näin, eli en kaikkea tähän osaa laittaa, mutta noista on hyvä lähteä liikkeelle ja sitten hei, jos tykkäsit, niin laita kanava tilaukseen ja me palataan sitten myöhemmin niin toisen jakson parissa. Kiitos.